Lenni Meisala, kun sekin harrasti nyrkkeilyä, niin se oli pyytänyt Ari ihan vittu monta kertaa sparraa, mut se ei ikin tullut. Missä se nyrkkeili? Chatti, mä en oo pääsemässä. En mä tiedä, se kävi jossain yhdessä treenissä, sit se sanoi, että se on joku hullu nyrkkeili. Joo, onhan vittu hyvä nyrkkeily sävi mulle. Hommulla jäi no-clippi päälle. Siis vittu, mä saatana vittu pystyn, siis vittu jos sä vittu tappelisit sen kanssa, sä näet vittu ihan vittu mihin se lyö vittu, vaikka sä et harrastais mitään kamppailua. No. Siis vittu, Oh Oula Clement oli perseestä kun se nyrkkeili. Vittu se, että vasta oli perseestä sparrata. Kun se tiedätkö otti tosissaan. Ei kun se otti tosissaan. Se ei niinku... Onko se nyrkkeily? Oula on nyrkkeili kyllä, juu. Hei, nyt on tauko. Nyt on siis good run. Ei se kauan nyrkkeily. Ui vittu waveen taas, hyi vittu. Yes! On. Come on!